Jaha, on sitä näköjään siirretty. Meinaan tuolla huoltoon tulevien riviimmäisen jätin maanantaina. Nyt se on täällä huollettujen osastolla. Eivät ole kyllä ainakaan mulle soitella, että siitä mitään valmista olisi. On se lukossakin. Vitti koskee, jos joku vielä soittaa poliisille. Vaikka oma auto onkin. Mä ainakin lukkoon on osannut laittaa. On toi mun laittama opastelappu, että hän löytää ton ilmastoinnin katkaisu. Se olikin päällä asennossa jostain syystä. Pääs nähdä rikkoako ne sen vai tuleeko sitten entistä ehompi. Tosiaan ei oo puhelua ainakaan kuulunut.